Moi kaikille ja hauskaa kesäkuun viimeistä päivää. Eli tänään olisi se taas keskiviikko ja meidän kirjoittajavebinaari. Yritän pitää sen mahdollisimman lyhyen tänään, kun on taas tämä kuun lopun kiireet, että saisi kaikki projektit valmiiksi ja pakettia tältä kuulta. Sellainen tärkeä asia siellä olisi kuin noin linkkitekstien julkaisut. Eli me saatiin muutamia uusia linkkitekstitilauksia asiakkailta. Nyt etenkin Camonilta tulee olemaan sellainen 25 linkkitekstiä joka kuukausi. Niin vähän näytän, että miten niiden julkaisut hoidetaan. Ja sitten tietysti pikaisesti käyn läpi, että mitä ensi kuulle on luvassa. Ja saa taas kysyä, jos on kysyttävää ja sitten jos tarvii jossain apua, niin tämä on hyvä aika taas siihen. Eli linkkitekstit, tämä on se Camonin, yksi niistä Camonin omista linkkiteksteistä. Tämä on tehty samalla pohjalla kuin meidän aikaisemmatkin linkkipostaukset. Vieläkin näytän tämän täältä läpi. Eli tänne tulee yhteensä 3 linkkiä. Ja yksi niistä linkkeistä on se kasinon oma linkki. Eli se asiakkaan antama linkki. Ja se on nyt tässä tapauksessa tämä kasino. Sitten yksi niistä linkkeistä on tällainen Wikipedia-linkki. Eli vie Wikipediaa siltä sivulta jollain tietyllä avainsanalla. Ja sitten yksi näistä on sen sivuston sisäinen linkki, eli sen sivuston, mikä löytyy täältä oman URL:n alta, niin sen sivuston sisällä vievä linkki. Eli no sama tapa kuin aina kun lähdetään julkaisemaan, niin tietty tarkistetaan, että kaikki asiat on niin kuin pitää, että se on editoitu hyvin ja kaikki on kunnossa. Ja sitten kun kaikki on hyvin, niin sitten klikkaa tietty, että approve. Tässä kohtaa, kun toi joka ikin teksti alkaa tuolla linkin omalla avainsana, niin sitten ne on pieniä ne alkukirjaimet, niin sitten sen takia pitää kirjautua tänne sivulle ja käydä sitten muuttamassa siellä tavallaan manuaalisesti kuntoon. Ja tämä on kyllä siitä erilainen projekti, että sinne sivulle pitää joka tapauksessa kirjautua. Eli siellä pitää käydä klikkaamassa pari linkkiä niin, että ne lähtee tai siis sille, että ne aukeaa toisessa ikkunassa, siis uudessa ikkunassa, eikä sitten, että joutuu sieltä alkuperäiseltä sivustolta pois. Tämä nyt meinaa näköjään jäädä taas jumittamaan mulle. Eli kirjaudutaan tänne sivulle sisään. Tässä kohtaa hyvä vinkki. Joskus nämä sivut, mitä meillä on, jos vaikka sulla on blogiprojekti tai ihan mikä vaan projekti meneillään, jos se sivu ei annakaan sun kirjautua sisään, eli jos siellä tulee, jos ei se anna klikkaa siitä kirjautumispainikkeesta, kannattaa siirtyä, tai siis klikkaa nyt tästä ensimmäiseen tästä URL:stä, se avaa sen sivuston täällä website-managerin sisällä. Täällä löytyy tällainen kuin Connections-välilehti.
Silloin kannattaa klikkaa siitä. Ja sitten tässä saattaa välillä näkyä esimerkiksi tämä sivu. Jos tässä näkyy, että vaikka new version available, niin klikkaa täältä analyze-nappia, niin saattaa, että se siinä kohtaa jo korjautuu tämä meidän WordPressin tämä kirjautumisnappula. Eli tämä joskus saattaa, että se on jumis, niin sitten jos se tapahtuu, niin sitten menee tänne ensimmäisen tänne Connections-välilehdelle, klikkaa Analyze. Jos ei siinä vielä tapahdu mitään, sitten voi klikkaa tästä, että ottaa sen tästä pois käytöstä ja sitten klikkaa sen takaisin käyttöön. Ja siinä kohtaa saattaa, että se viimeistään sitten päästään sisälle. Mut jos käy niin, että ei, niin sitten sit saa kysyä apua siihen. Mutta nyt tämä toimi niin kuin pitääkin. Eli tänne pääsi sisään ilman ongelmia. Nämä taisi kaikki mennä tänne sivuina, eli uutena sivuna. Se oli tämä suomalaiset rautalankayhtyeet. Miettii, että minkä alle se laitetaan. Varmaan tuon suomalaisen pop. No ei se kyllä ehkä välttämättä siihen sovi, mutta se tulee sitten jonkun alle täällä menussa. Mutta nyt me klikkaan sen auki. Ja tätä ei tarvitse alkaa millään Elementorilla mitenkään suunnittelemaan tai laittelemaan, vaan riittää, että se jättää tälleen. Mutta tämä nyt sitten pitää käydä korjaa nämä meidän linkit. Tämä on taas, pitäisi olla isolla kirjaimella. Ja sitten kun se on, menee ihan toiselle nettisivulle, niin silloin se pitää avaa uuteen välilehteen, eli avaa linkki uuteen välilehteen, päivitä. Sama juttu tälle meidän Wikipedia-linkille, eli tästä kynän kuvasta muokataan, ja sitten vielä täältä linkkivaihtoehdot, ja avaa linkki uuteen välilehteen, ja päivitä. Ja sitten tämä kolmas linkki, riittää, että katsoo, että se aukeaa. Ei aukea, kun siis, että se alkaa isolla alkukirjaimella, niin se on valmis. Sitten vaan päivittää. Niin. Se on kunnossa. Sitten se pitää vielä käydä laittaa sinne menuun. Eli valikot. Sitten vaan katsoa jonkun, mihin se parhaiten sopisi. Ei se nyt tavallaan popmusiikin allekaan oikein kuulu, mutta mä nyt laitan sen sinne. Muuten saattaa olla, että menee vähän liian pitkäksi se menu, jos ei sitten laita minkään alle. Olisi siinä ehkä ollut vielä jonkun verran tilaa sille, mutta nyt se on täällä. Näissä menus kannattaa aina katsoa, että ne on liian pitkiä. Siis ihan mikä vaan sivu, mitä on tekemässä, niin helpoin tapa on se, että sä pienennät sen sun oman tietokoneen tänne näytön ja sitten rupeat menee sitten niinku pienemmäksi ja pienemmäksi.
Ja sitten kun se heittää tämän hamburger-menun tänne, niin sitten tietää, että se on kunnos, jos se menu ei ole hypännyt kahdelle riville tässä välissä. Eli se on pysynyt yhdellä rivillä ja näyttänyt hyvältä niin kauan, että siitä hyppää se hampurilaisen hamburger-menu tänne väliin. Näin. Eli sitten se tarkoittaa sitä, että se näyttää hyvälle kaikille laitteilla. Eli hyvä vinkki niille, jotka rakentaa nettisivuja. Täältä voisit vielä käydä tarkistaa, että ne varmasti aukeaa uuteen välilehteen. Etenkin tämä asiakkaan oma linkki kannattaa katsoa, että se on kunnossa, koska se on se tärkein linkki tässä koko tekstissä. Ja sitten lopuksi pitää vielä tämän tämä linkki, että mihin osoitteeseen se on laitettu. Nyt tämä käydään laittaa asiakkaan antamaan sellaiseen tilauslomakkeeseen, että mikä päivä se on julkaistu se teksti, ja tai siis se linkkiteksti ja missä sivustolla. Katsotaan, löydänkö vielä sen täältä nopeasti. Voin vielä sen näyttää. Millähän nimellä mä sen olen tänne tallentanut? Täällä se on. Löysin. Eli tää on nyt yksi niistä. Tää on näitä Camonin tilauksia. Eli mä voin laittaa tän nyt ylös, mikä täällä just tehtiin. Ja se linkki oli Camon.fi/Casino Explore. Joo. Ja sitten tämä on Camon. Se oli tämä linkki, mikä päivä se on laitettu, eli 30.6. Sitten vielä se linkki, missä. Millä sivustolla se on julkaistu? Laitetaan sitten näin. Sitten asiakaskin näkee, missä se on julkaistu ja milloin se on julkaistu. Se tietää, missä ollaan menossa. Ja näitä Camonin linkkejä tosiaan. Tässä on nyt ensimmäinen tilaus, mitä asiakkaalta tuli, ja sitten se lupas laittaa, tulee lisää. Eli kirjoitettavaa kyllä riittää vaikka kuinka paljon. Ja näitä pitäisi tosiaan tehdä se 25 kappaletta viikossa, jos vaan mitenkään mahdollista. Jos vaan kirjoittajia meillä nyt riittää. Mitäs sitten? Siinä oli se linkkitilaus. Heinäkuulle. Tällä hetkellä näyttää siltä, että noin meidän kesäkuun tehtävistä sieltä jää jonkun verran vielä blogipostauksia ensi kuun alkuun. Niin sitten tietysti ensimmäinen asia, mitä heinäkuussa kirjoitellaan, niin mielellään ne kesäkuun jutut pois. Eli sieltä ne jää blogipostauksia, sitten saattaa olla muutamia jotain kasinotekstiä ja näitä linkkitekstejä etenkin. Ja niitä tosiaan se 25 kertaa 500 sanaa joka viikko tulos näitä linkkipostauksia. Se oli tämä meidän Camon asiakas. Sitten meitä löytyy vielä toinen asiakas, jolle tulee ensiksi joku 8 linkkipostausta ja sitten sen jälkeen. Olisiko niitä ollut vain joku 2 per kuukausi? Sen mä vielä käyn tarkistamaan. Sitten tosiaan ensi kuun blogipostaukset.
Ja ensi kuun meidän premium-kasinosivujen ylläpito tulee heti, tulisiko jo tämän viikon lopussa, Junkyardin projekti. Sitten on suomalaisia nettisivuja tulos jonkun verran. Varmaan huomenna jo pääsee niitäkin aloittelemaan. Ja sitten sit tuli asiakkaat vielä kasinoarvostelu sellainen 150 kappaleen tilaus. Et kyllä siellä ihan hyvin kirjoitettavaa riittää kaikille, jotka kirjoitushommia tykkää tehdä tai haluaa vähän ekstra rahaa tai ihan mitä vaan, niin sieltä löytyy. Löytyy varmaan koko tämän loppuvuoden ajan näin paljon kuin nyt teki näyttäisi tulevan. Olisiko tullut mitään kysyttävää tai tarvisiko jossain apua? Ehkä paras hetki tähän aikaa kysellä, mutta saa mulle laittaa aina Skype-viestiä ja muutakin. Jees, hyvä. Jos ei siis mitään kummempaa nyt tuu, niin jatketaan sitten ensi viikolla ja yritetään saada tämä kuu pakettiin. Eli hauskaa päivänjatkoa. Moikka!